Tervehdys, tässä Eeva. Mä oon Rapid Transformational terapeutti ja Soul Centered Healer ja burnouttiin erikoistunut. Ja tällä videolla mä haluaisinkin puhua nimenomaan burnoutista. Nyt eletään taas niitä päiviä, kun maailma pitäisi saada valmiiksi ennen juhannusta. Ja aika moni on tosi kuormittuneessa tilanteessa tällä hetkellä. Taloustilanne on maassa myös sen kaltainen, että se aiheuttaa lisäkuormitusta ja sen lisäksi todella on monenlaisia paineita aina ennen kesää. Ja moni on saattanut kärsiä koko vuoden jo ylikuormituksesta ja miettii vaan sitä, että okei, sitten kesällä lomalla mä pääsen lepäämään. Ja burnoutin oireita, niitä on niin paljon erilaisia kuin on ihmisiä ja jokaisella ihmisellä on omat syynsä burnouttiin tai sen uhkaan. Mutta näitä ahdistuksen oireita, väsymyksen oireita, unettomuuden oireita, toivottomuuden, näköalattomuuden tunteen oireita tai traumojen aktivoitumista hyvin monet kokee. Ja sitten monet kokee turvattomuuden tunnetta, itsetunnon romahtamista tai kokevat sitä, että alkaa olla iso huoli omasta terveydestä. Koska burnout on hyvin kokonaisvaltainen tila, se vaikuttaa kaikkeen elämässä. Sillä on yhteys meidän fyysiseen terveyteen, henkiseen terveyteen, ihan sielulliseen olemiseen. Sillä on yhteys meidän sosiaalisen elämään, työhön, talouteen, ihan kaikkeen. Ja silloin kun ollaan burnoutissa, niin on todella tullut se, että nyt on liikaa. Me ei enää kestetä sitä tilannetta silloin, kun on jo se hermostollinen burnout päällä. Ihminen ei enää jaksa suoriutua niistä asioista. Mutta se, mitä mä oon oppinut tässä työssäni, kun mä oon auttanut ihmisiä, jotka kärsii burnoutista, ahdistuksesta, unettomuudesta, ihmissuhdeongelmista, monenlaisista elämän akuuteista ongelmista, että aina löytyy juurisyitä alitajunnasta. Ja kun se tunne on se, että koko maailma kaatuu päälle, niin kuin se monesti siinä burnoutin tilanteessa alkaa olla, että ei ole enää sitä oman elämän hallintaa, ei enää saa kiinni siitä, että miten mä pääsen täältä kuopasta ylös, niin usein siinä tilanteessa sieltä alitajunnasta on saattanut aktivoitua vanhoja haavoja, vanhoja blokkeja, esimerkiksi menetyksiä, epäonnistumisia, hylkäämisen kokemuksia, pettymyksiä ja niin edelleen. Ja ne sitten pahentaa sitä kokonaisuutta. Toki ulkoiset ongelmat on todellisia myös, mutta kaikki ongelmat on aina ratkaistavissa, kun me saadaan sisäiset voimavarat käyttöön, kun me saadaan itsemme siihen kuntoon, että meillä on tunne siitä, että me hallitaan tätä elämää. Ja tässä mä autan. Rapid Transformational Therapy on tosi tehokas, se on myös suhteellisen nopea menetelmä. Mua harmittaa usein se, että kun ihmiset joutuu niin sanotusti burnouttiin, niin he sitten joutuvat olemaan siinä tilassa joskus hyvinkin pitkään ennen kuin saavat kunnollista apua. Ja tietenkin kuulee tilanteita, jossa ihmiset on siellä viikkoja, mutta sitten kuulee tilanteita, jossa ihmiset on siellä kuukausia ja sitten kuulee ikävä kyllä, että jotkut ihmiset ovat joutuneet siihen tilaan ja ovat kärsineet siitä jopa vuosia. Ja tämä ei ole oikein mun mielestä, koska apu on olemassa. Kenenkään ei pitäisi joutua kärsimään siitä ylikuormituksen aiheuttamasta oireyhtymästä tällaisia aikoja, mitä ihmiset burnoutista kärsivät. Ja sieltä on tie ulos.
todellakin. Ja monesti tuntuu siinä burnout-tilanteessa, että ei saa langan päästä kiinni, mutta oikeasti siellä on ihan selkeitä ratkaistavissa olevia ongelmia. Osa niistä on meidän sisällä ja osa on sitten ulkoisia ongelmia. Mutta sitten kun meidän sisäiset voimavarat ei ole käytössä, siellä on aktivoitunut joku paha sisäinen blokki, joka voi olla sekä mielen tasolla että jopa sielutasolla tai kehon tasolla, niin silloin todellakin ne kaikki voimavarat sit blokkautuu ja ihminen ei saa sitä omaa tilannettaan hallintaan. Ja tämän takia niiden sisäisten blokkien ratkaiseminen, se on ihan keskeisen tärkeää. Ja RTT, Rapid Transformational Therapy, on tosi hyväksi havaittu, nopeasti, hellävaraisesti, tehokkaasti toimiva menetelmä, jolla mä autan ihmisiä ylös näistä blokeista. Ja kun yksikin blokki saadaan ratkaistua, niin se yleensä auttaa ihmistä jo monta porrasta ylöspäin sieltä kuopasta. Ja sitten alkaa tulla sitä elämänhallinnan tunnetta, pystyy rentoutumaan, hermosto alkaa palautumaan, uskomukset omaa itseä koskien yleensä muuttuu RTTn seurauksena. Jos on esimerkiksi uskonut, että mä olen arvoton, niin kuin burnouttiin usein liittyy paljon semmoisia epäonnistumisen arvottomuudenkin kokemuksia ja uskomuksia itseen liittyen, me pystytään RTT:llä kohottamaan ihmisen käsitystä itsestään, koska jokainen on arvokas, oli sitten missä tahansa tilanteessa. Kaikki ihmiset joutuu kohtaamaan haasteita. Häpeään ei ole syytä burnoutiin liittyen. Ikävä kyllä, siihen liittyy vieläkin paljon häpeää ja ikään kuin heikkoutta ja näin poispäin. Mutta kun ajatellaan tänä päivänä, se on niin yleinen asia, niin tämän stigma nyt pitäisi viimeistäänkin siitä poistua. Mutta todella se, että sinne ei tarvitse jäädä niin pitkiksi ajoiksi, mitä ihmiset siitä joutuu kärsimään. Ja ensimmäinen askel on totta kai se, että hakee apua. Apu on aina olemassa burnouttiin. Ja jos sua kiinnostaa tällainen alitajuinen työskentely, oli se sitten burnout, ahdistus, ihmissuhdeongelmat, mitkä tahansa haasteet, blokit, ongelmat kehon, mielen tai sielun tasolla, niin mä tarjoan ilmaisen konsultaatiopuhelun, missä mä mielellään kuulen sua ja voin kertoa, että miten mä voisin mahdollisesti auttaa sut ylös sieltä, missä nyt sitten sattuu kukakin sitten kärsimään jostain asiasta. Oot tosi tervetullut mun hoitoon Helsingin Kumpulaan. Täällä mä pidän live-tapaamiset, mutta mä teen tätä etänä ja se on myös aivan yhtä tehokasta ympäri Suomea, ympäri maailmaa. Sä voit varata tämän videon alta tuosta ilmaisen konsultointipuhelun tuosta Calendly-linkistä. Mukavaa iltaa.